Oppitunti 1. Reittiohjeet määränpäähän. Voitko auttaa minua ohjeiden kanssa? Minun on käveltävä suoraan eteenpäin ja käännyttävä sitten vasemmalle liikennevaloista. Tietenkin. On aina hyödyllistä saada selkeät ohjeet, kun tutkit uutta aluetta. Täsmälleen. En halua eksyä, varsinkin jos minulla on rajoitetusti aikaa päästä sinne. Ymmärrän, on helppo eksyä, jos et tunne ympäristöä. Kyllä, ja haluan ottaa vierailustani kaiken irti ilman tarpeettomia kiertoteitä. Kääntyäsi vasemmalle liikennevaloista sinun pitäisi nähdä määränpääsi vain muutaman korttelin päässä. Se on lohduttavaa tietää. Arvostan ohjettasi tässä asiassa. Ei ongelmaa ollenkaan. Autan mielelläni tekemään matkastasi sujuvamman. Tunnen itseni varmemmin löytäessäni tieni nyt. Kiitos avusta. Oppitunti 2. Ennakkoluuloihin puuttuminen. On masentavaa, kuinka ennakkoluulot usein johtuvat syntymän olosuhteista. Olen täysin samaa mieltä, se on karu todellisuus, jonka monet kohtaavat potentiaalistaan huolimatta. Kyllä, joskus erimielisyytemme ovat niin syvät, että tuntuu, että meillä on yhteinen maanosa, mutta emme yhteistä perustaa. Täsmälleen. On ratkaisevan tärkeää tunnistaa ja haastaa nämä ennakkoluulot yhteiskunnassamme. Uskon, että empatian ja ymmärryksen edistäminen voi auttaa kuromaan umpeen näitä eroja. Täysin. Keskustelut kokemuksistamme voivat avata silmät ja sydämet. On tärkeää luoda tiloja, joissa jokainen tuntee itsensä arvostetuksi taustastaan riippumatta. Kyllä, inklusiivisuus on avain harmonisen yhteisön luomiseen, jossa jokainen voi menestyä. Toivon, että käsittelemällä näitä kysymyksiä voimme tasoittaa tietä oikeudenmukaisemmalle tulevaisuudelle. Oppitunti 3. Kaivosteollisuuden innovaatiot. Tiesitkö, että kaivosten valmistuksessa käytetyt menetelmät ovat kehittyneet merkittävästi vuosien saatossa? Kyllä, on kiehtovaa, miten tekniikka on kehittynyt tällä alalla ja johtanut parempiin käytäntöihin. Täsmälleen. Paremmat materiaalinpoistomenetelmät voivat parantaa turvallisuutta ja tehokkuutta. Ja monet näistä kaivoksista ovat suhteellisen halpoja käyttää, mikä on lisäetu. On mielenkiintoista nähdä, kuinka innovaatiot voivat alentaa kustannuksia ja parantaa tuloksia. Kyllä, ja se tekee kaivostoiminnasta kestävämpää pitkällä aikavälillä, mikä on ratkaisevan tärkeää planeetallemme. Mielestäni on tärkeää tasapainottaa luonnonvarojen hankinta ja ympäristövastuu. Täysin. Meidän on oltava tietoisia vaikutuksemme maapallolle täyttäessämme tarpeitamme. Odotan innolla, miten tulevaisuuden innovaatiot muokkaavat alaa. Oppitunti 4. Puutarhanhoitopyrkimykset. Olen aina halunnut saada vihreän peukalon nähdäkseni kasvini kasvavan kauniisti. Se on upea toive. Puutarhanhoito voi olla niin palkitseva harrastus. Kyllä, kasvin hoitamisessa ja sen kukoistamisen katselemisessa on jotain maagista. Täysin. Se yhdistää sinut luontoon hyvin erityisellä tavalla. Mielestäni se on myös terapeuttista. Kasvien hoito voi lievittää stressiä ja edistää hyvinvointia. Ehdottomasti. Sen avulla voit hidastaa ja arvostaa elämän pieniä asioita. Olen innokas oppimaan lisää erityyppisten kasvien tehokkaasta hoidosta.
Se on hieno idea. Käytettävissä on niin paljon resursseja aloittelevien puutarhureiden auttamiseksi. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan puutarhan hoitomatkani ja katsomaan, mitä voin luoda. Oppitunti 5. Valintojen tutkiminen. Minun täytyy tarkistaa se joskus, oliko heillä laaja valikoima. Kyllä, he todella tekivät. Vaihtoehtojen monimuotoisuus oli vaikuttava kaikkiin makuun ja mieltymyksiin. Se on hienoa kuulla. Rakastan valinnanvaraa, kun ostan mitä tahansa. Täsmälleen. Se tekee kokemuksesta nautinnollisemman, kun löydät juuri sen, mitä haluat. Arvostan sitä, että kaupat käyttävät aikaa erilaisten tuotteiden kuratointiin. Se osoittaa, että he välittävät asiakkaistaan. Täysin. Se kuvastaa sitoutumista laatuun ja asiakastyytyväisyyteen. Odotan innolla vierailua ja näkeväni, mitä ainutlaatuisia tuotteita heillä on varastossa. Tulet iloisesti yllättymään valikoimasta. Uskon, että löydät jotain, mistä pidät. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan ja katsomaan, mikä pistää silmään. Oppitunti 6. Myrskyinen taivas. Pilvet olivat tänä aamuna hyvin harmaat, ja tuntui kuin myrsky olisi tulossa. Tiedän, mitä tarkoitat. Taivaalta kuului kova puomi, ja se hämmästytti minut. Se ehdottomasti kiinnitti huomioni. Ukkonen voi olla toisinaan niin voimakasta ja hälyttävää. Kyllä, ja on kiehtovaa, kuinka nopeasti sää voi muuttua. Yhtenä hetkenä se on rauhallista ja seuraavana se on kaoottista. Täsmälleen. Mietin, pitäisikö meidän valmistautua sateeseen vai vain nauttia dramaattisista maisemista. Mielestäni on parasta pitää sateenvarjo käden ulottuvilla siltä varalta, että myrsky päättää päästää irti. Se on fiksu idea. On aina parempi valmistautua kuin jäädä rankkasateelle. Totta. Lisäksi myrskyn lähestymisen katselemisessa on jotain jännittävää, se on luonnonesitys. Olen täysin samaa mieltä. Myrskyn aikana ilmassa oleva energia on lähes sähköistä. Oppitunti 7. Penny for Luck. Kuulitko, että Susan tarvitsee penniäkään kenkiinsä? Kyllä, tein. Sanotaan, että se tuo hänelle onnea, eikö? Täsmälleen. Se on niin hauska pieni perinne, johon monet uskovat. Minusta on hurmaavaa, kuinka näillä pienillä rituaaleilla voi olla niin suuri merkitys ihmisille. Kyllä, ja se on loistava tapa luoda toivoa ja positiivisuutta. Ihmettelen, mistä perinne sai alkunsa. Olisi mielenkiintoista tietää sen historia. Se olisi. Joskus yksinkertaisimmilla asioilla voi olla syvällisin merkitys. Ehdottomasti. Ja on ihanaa ajatella, että niinkin pieni kuin pennikin voi symboloida onnea. Olen samaa mieltä. Toivotaan, että Susan löytää penninsä ja nauttii onnesta elämässään. Oppitunti 8. Pöytäkäytös. Tiedätkö, et sanoisi vain, hei, sinä, kun olet ruokapöydässä, eikö niin? Ei tietenkään. On olemassa pöytätapoja, joita meidän kaikkien tulee noudattaa osoittaaksemme kunnioitusta. Täsmälleen. Oikea syöminen ei ole vain ruokaa, kyse on myös siitä, kuinka olemme vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Kyllä, ja hyvät tavat voivat tehdä ruokailukokemuksesta paljon nautinnollisemman kaikille.
On mielenkiintoista, kuinka eri kulttuureissa on oma ainutlaatuinen ruokailuetikettinsä. Täysin. Näistä eroista oppiminen voi parantaa ymmärrystämme toisistamme. Ja se on loistava tapa osoittaa arvostusta ateriaa ja yritystä kohtaan. Olen samaa mieltä. Se luo lämpimän ja kutsuvan ilmapiirin, kun kaikki noudattavat asianmukaista etikettiä. Lisäksi se auttaa välttämään kiusallisia tilanteita, joita saattaa syntyä aterioiden aikana. Oppitunti 9. Keräilyesineet. Olen lukenut, että joitain esineitä ei pidetä kovin arvokkaina nykyään. Kyllä, se on totta. Monet keräilijät kuitenkin arvostavat tiettyjä esineitä, kuten kuriiriveitsiä. Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka tietyillä esineillä voi olla tunnearvoa, vaikka ne eivät olisikaan taloudellisesti arvokkaita. Kyllä, ja se osoittaa, kuinka henkilökohtaiset yhteydet voivat vaikuttaa käsityksemme arvosta. Minusta on hienoa, että keräilijät arvostavat näiden esineiden takana olevaa historiaa ja käsityötaitoa. Täysin. Kyse ei ole vain rahasta, kyse on tarinoista, joita he kantavat. Rakastan kuulla pituuksista keräilijöiden etsiessään harvinaisia esineitä kokoelmiinsa. Kyllä, metsästys voi olla yhtä jännittävää kuin itse hankinta. Se on upea intohimo, joka tuo ihmiset yhteen jakamaan löytöjään ja kokemuksiaan. Oppitunti 10. Edut paikallisille markkinoille. Menen mieluummin paikallisille markkinoille lähellä, se tuntuu henkilökohtaisemmalta ja autenttisemmalta. Se on hyvä idea. Onko siellä halvempaa verrattuna suurempiin ruokakauppoihin? Kyllä, yleensä voit löytää parempia hintoja tuoretuotteista ja paikallisista tavaroista. Se on hienoa kuulla. Paikallisten viljelijöiden ja yritysten tukeminen on aina plussaa. Täsmälleen. Lisäksi ruoan laatu on usein paljon parempi kuin supermarketeissa. Kyllä, ja on hienoa keskustella myyjien kanssa. Heillä on yleensä hienoja tarinoita jaettavaksi. Eikö? Se saa ostokokemuksen tuntumaan enemmän yhteisötapahtumalta. Ja voit usein löytää ainutlaatuisia tuotteita, joita ei ole saatavilla ketjukaupoissa. Ehdottomasti. Piilotettujen helmien löytämisessä paikallisilla markkinoilla on jotain erityistä. Oppitunti 11. Uuvuttavia seikkailuja. Palasin juuri seikkailusta, joka oli uuvuttava, mutta niin hauska. Oi, kuulostaa hämmästyttävältä. En ole ollut hyvässä seikkailussa vähään aikaan. Kyllä, se oli pitkä päivä täynnä vaellusta ja tutkimista, mutta jokainen hetki oli sen arvoinen. Rakastan sitä tunnetta. Luonnossa rajojen työntämisessä on jotain virkistävää. Täsmälleen. Se on loistava tapa ladata henkeäsi ja saada uusia kokemuksia. Olen utelias minne menit, sen on täytynyt olla kaunista. Se oli upea, henkeä salpaavilla näkymillä ja raikkaalla ilmalla, jotka tekivät vaivannäöstä kannattavan. Se on upeaa. Luulen, että jokainen tarvitsee pienen seikkailun katkaistakseen rutiinin. Täysin. Se muistuttaa meitä maailman kauneudesta ja löytämisen ilosta. Oppitunti 12. Tavoitteen asettaminen. Meille on tärkeää keskustella ja aloittaa työskentely tavoitteidemme eteen. Kuulostaa hyvältä. Olen innoissani siitä, että minulla on kuntosalisuunnitelma,
jotta voin saavuttaa kuntotavoitteeni. Se on upea aloitus. Tarkkojen tavoitteiden asettaminen voi todella auttaa pitämään sinut motivoituneena. Kyllä, ja niiden jakaminen pienempiin, hallittavissa oleviin vaiheisiin saa ne tuntumaan saavutettavissa olevilta. Olen täysin samaa mieltä. Kyse on menestyksen tiekartan luomisesta. Lisäksi harjoituskaverin saaminen voi tehdä prosessista nautinnollisempaa ja pitää meidät vastuullisina. Täysin. Toistensa kannustuksella voi olla suuri merkitys. Odotan innolla, että saan jakaa edistymisemme ja juhlia saavutuksiamme yhdessä. Kyllä, tehdään siitä mieluummin hauska matka kuin pelkkä määränpää. Oppitunti 13. Ongelmien jakaminen. Pitkän päivän jälkeen huomaan usein palaavani iloisena toimistooni. Se kuulostaa kivalta. On hienoa, että sinulla on tila, jossa viihtyy. Kyllä, ja uskon, että jokainen meistä voi paremmin, kun olemme jakaneet ongelmamme. Täysin. Haasteista puhuminen voi keventää kantamaamme taakkaa. On hämmästyttävää, kuinka jakaminen voi luoda yhteyden ja ymmärryksen tunteen. Kyllä, ja se voi johtaa rakentaviin ratkaisuihin, joita emme ehkä näe yksin. Täsmälleen. On tärkeää luoda ympäristö, jossa kannustetaan avoimiin keskusteluihin. Olen samaa mieltä. Se lisää luottamusta ja toveruutta kollegoiden keskuudessa. Minusta tuntuu, että mitä enemmän jaamme, sitä vahvempia suhteistamme tulee. Oppitunti 14. Kuljetusvaihtoehdot. Tässä maassa julkinen liikenne on yleensä luotettavaa, mikä on suuri etu. Kyllä, mutta auton vuokraaminen antaa enemmän joustavuutta, varsinkin jos haluat tutustua syrjäiseltä tieltä. Täsmälleen. Omalla ajoneuvolla voit mennä minne haluat ilman rajoituksia. Lisäksi se voi olla kätevämpää, jos matkustat ryhmän kanssa tai sinulla on paljon matkatavaroita. Kyllä, ja voit tehdä spontaaneja pysähdyksiä matkan varrella, mikä lisää seikkailua. Se on totta. Joskus parhaat kokemukset syntyvät, kun valitset suunnittelematon kiertotien. Mielestäni kyse on etujen ja haittojen punnitsemisesta matkatarpeidesi perusteella. Täysin. Molemmilla vaihtoehdoilla on puolensa tilanteesta riippuen. Rakastan keskustella matkailun logistiikasta, se todella auttaa suunnittelemaan upeaa matkaa. Oppitunti 15. Huonehinnat. Kuinka paljon maksaa huone per yö tässä hotellissa? Se on $100 ja se sisältää aamiaisen, mikä on mukava etu. Se kuulostaa järkevältä. Sisältää aamiaisen, mikä saa sen tuntumaan paremmalta. Täysin. On aina mukavaa aloittaa päivä ilman, että tarvitsee etsiä ruokaa. Kyllä, ja voit säästää aikaa ja rahaa syömällä aamiaisen siellä. Täsmälleen. Lisäksi se antaa sinulle enemmän aikaa nauttia nähtävyyksistä päivän aikana. Olen iloinen, että hinta on edullinen, se tekee vierailumme suunnittelusta paljon helpompaa. Kyllä, varataan se pian, jotta voimme turvata majoituksemme. Olen innoissani tästä matkasta. Mukava huone tekee kaiken eron. Oppitunti 16. Positiiviset muutokset. Oletko huomannut positiivisia muutoksia näiden elämäntapamuutosten jälkeen?
Täysin. Tunnen itseni energisemmäksi ja keskittyneemmäksi koko päivän, mikä on niin suuri parannus. Se on ihana kuulla. On hämmästyttävää, kuinka pienet muutokset voivat johtaa merkittäviin etuihin. Kyllä, ja olen myös huomannut, että mielialani on ollut paljon parempi. On kuin painoa olisi nostettu. Se on upeaa. Positiivinen ajattelutapa voi todella muuttaa yleistä kokemustasi. Ehdottomasti. Tunnen olevani motivoituneempi tarttumaan haasteisiin ja nautin päivittäisistä rutiineistani enemmän. On innostavaa nähdä, kuinka sitoutunut olet näiden muutosten toteuttamiseen. Kiitos. Uskon, että johdonmukaisuus on avainasemassa, ja olen innoissani nähdessäni, kuinka pitkälle voin mennä. Jatka samaan malliin. Olen varma, että tulet löytämään entistä enemmän etuja matkan varrella. Oppitunti 17. Edullinen ruokailu. Olen kuullut, että tämä uusi ravintola on edullinen ja annokset anteliaita. Se kuulostaa hienolta. Arvostan aina hyvää vastinetta rahalle tarjoavaa paikkaa. Täsmälleen. On mukavaa nauttia tyydyttävästä ateriasta pankkia rikkomatta. Kyllä, ja runsaat annokset tarkoittavat, että sinulla saattaa jopa jäädä ylijäämiä myöhempää käyttöä varten. Eikö? Sopii loistavasti seuraavan päivän lounaaksi. Millainen tunnelma siellä on? Sen perusteella, mitä olen nähnyt, siinä on kodikas ja vieraanvarainen tunnelma, joka on täydellinen rentoon ruokailuun. Rakastan paikkaa, jossa voin rentoutua ja nauttia ateriani mukavassa tahdissa. Täysin. Miellyttävä ilmapiiri voi todella parantaa ruokailukokemusta. Mielestäni meidän pitäisi tarkistaa se yhdessä, kuulostaa hienolta paikalta. Oppitunti 18. Rohkeus ja ihmisarvo. Kansakuntamme suuri tarina rohkeudesta ja sen yksinkertainen unelma ihmisarvosta on todella inspiroiva. Olen täysin samaa mieltä. Se heijastaa kansamme joustavuutta ja päättäväisyyttä läpi historian. Kyllä, ja on tärkeää muistaa, ettemme ole tämän tarinan kirjoittajia. Olemme osa suurempaa kertomusta. Täsmälleen. Jokainen yksilö osallistuu kollektiiviseen unelmaan, ja se tekee siitä voimakkaan. On kiehtovaa, kuinka yhteiset kokemuksemme voivat muokata kansallista identiteettiämme. Kyllä, ja meidän pitäisi juhlia sekä onnistumisiamme että kamppailuistamme opittuja asioita. On ratkaisevan tärkeää pitää rohkeuden henki elossa, kun etenemme. Täysin. Meidän on kunnioitettava niitä, jotka taistelivat ihmisarvomme puolesta, ja pyrittävä jatkamaan heidän perintöään. Yhdessä voimme varmistaa, että yhteinen tarinamme on toivoa ja edistystä. Oppitunti 19. Kuntoilun edistyminen. Millaista työskentely personal trainerin kanssa on ollut sinulle? Onko se ollut tehokasta kuntotavoitteidesi saavuttamisessa? Siitä on ollut uskomattoman hyötyä. Minusta tuntuu, että edistyn todella jokaisella istunnolla. Se on hienoa kuulla. Jos sinulla on joku opastamassa, voit saada aikaan tällaisen eron. Täysin. Henkilökohtainen lähestymistapa pitää minut motivoituneena ja keskittyy vahvuuksiin ja heikkouksiini. Kyllä, ja on hyödyllistä, että joku pitää sinut vastuussa edistymisestäsi. Täsmälleen. En olisi koskaan uskonut, että voisin painaa itseäni näin paljon, mutta valmentaja todella rohkaisee minua. Kuulostaa upealta kumppanuudesta. Onko sinulla erityisiä tavoitteita, joiden eteen työskentelet?
Kyllä, haluan kasvattaa voimaa ja parantaa kestävyyttäni, ja näen jo tuloksia. Se on vaikuttavaa. Jatka samaan malliin, niin saavutat tavoitteesi hetkessä. Oppitunti 20. Auton vuokrauskysely. Huomasin, että tällä vuokrayhtiöllä ei ole rajoittamaton kilometrimäärää. Kyllä, se on otettava huomioon, varsinkin jos aiomme ajaa pitkiä matkoja. Täysin. On tärkeää tietää rajoitukset ennen varauksen tekemistä. Luuletko sen vaikuttavan suunnitelmiimme? Ei välttämättä, mutta olisi viisasta laskea matkat, jotka kuljemme. Hyvä pointti. Saisinko sellaisen huomiseksi aamuksi varmuuden vuoksi? Varma. Tehdään se varaus, jotta saamme kaiken järjestykseen. Se kuulostaa suunnitelmalta. Olen mieluummin valmis kuin kohdata yllätyksiä myöhemmin. Täsmälleen. Viimeistetään yksityiskohdat ja nautitaan matkastamme. Oppitunti 20. Matkustusprioriteetit. Matkoilla turvallisuuden tulee ehdottomasti olla etusijalla. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää pysyä tietoisena ympäristöstämme koko ajan. Kyllä, ja ennakkosuunnittelu voi auttaa minimoimaan riskejä matkoillamme. Täysin. Tietojen valintojen tekeminen voi parantaa matkakokemuksiamme suuresti. Päätän matkasuunnitelman nämä näkökohdat huomioon ottaen. Se on hieno idea. Se tekee matkasta sujuvamman ja nautinnollisemman. Lisäksi voimme keskittyä luomaan upeita muistoja asioiden murehtimisen sijaan. Täsmälleen. Turvallinen ja jännittävä seikkailu edessä. Kyllä, odotan innolla. Oppitunti 22. Vaatekaapin käytännöllisyys. Olen ajatellut, että aidot tunteet eivät saisi varjostaa vaatekaappini käytännöllisyyttä. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. On tärkeää löytää tasapaino tyylin ja hyödyllisyyden välillä. Täsmälleen. Vaikka on mukavaa olla tunteellisia vaatteita, tarvitsen vaatteita, jotka ovat toimivia jokapäiväiseen elämääni. Kyllä, käytännöllisyys voi tehdä pukeutumisesta paljon helpompaa ja vähemmän stressaavaa. Olen samaa mieltä. Monipuolisiin asusteisiin keskittyminen voi luoda yhtenäisemmän vaatekaapin. Ja sen avulla voit sekoittaa ja yhdistellä helposti ilman, että valinnat hämmentyvät. Kyllä. Lisäksi toiminnalliset vaatteet voivat silti näyttää tyylikkäältä oikeilla asusteilla. Täysin. Huolehditaan siitä, että vaatekaappimme heijastavat sekä persoonallisuuttamme että elämäntyyliämme. Se kuulostaa suunnitelmalta. Tässä käytännöllinen, mutta tyylikäs vaatekaappi. Oppitunti 23. Edistyminen on tärkeää. On aika kiehtovaa, kuinka edistymisemme tunnustaminen voi todella sytyttää motivaatiomme, eikö niin? Ehdottomasti saavutustemme tunnustaminen, olivatpa ne kuinka pieniä tahansa, antaa meille lisäponnistusta jatkaa. Huomaan usein, että pienten virstanpylväiden juhliminen tekee matkasta palkitsevamman ja vähemmän pelottavan. Täsmälleen. Kun mietin, kuinka pitkälle olen päässyt, se inspiroi minua tarttumaan entistä suurempiin haasteisiin. Se on kuin motivaatiokierto. Mitä enemmän arvostamme edistymistämme, sitä enemmän haluamme saavuttaa.
Oikein. Lisäksi onnistumisemme jakaminen muiden kanssa voi luoda kannustavan yhteisön, joka vauhdittaa entisestään toimintaamme. Rakastan sitä ideaa. Kun kohotamme toisiamme, emme inspiroi vain itseämme, vaan myös ympärillämme olevia. Kyllä, ja se tekee matkasta paljon nautinnollisempaa, kun juhlimme yhdessä, eikö niin? Ehdottomasti. Kyse on positiivisen ilmapiirin luomisesta, joka kannustaa jatkuvaan kasvuun. Oppitunti 24. Pysy keskittyneenä. Kuulostaa järkevältä keskittyä tavoitteisiimme, varsinkin kun häiriötekijöitä on kaikkialla. Kyllä, sen tiivis pitäminen auttaa meitä kanavoimaan energiamme siihen, mikä on todella tärkeää, ja edistää edistymistämme. Mielestäni tehtävien jakaminen pienempiin, hallittavissa oleviin osiin auttaa todella keskittymään. Se on fiksu lähestymistapa. On helpompi pysyä motivoituneena, kun näemme edistymisemme reaaliajassa. Nimenomaan. Ja pysymällä tiiviinä myös viestinnässämme vältämme väärinkäsityksiä ja ajanhukkaa. Täysin, selkeys on avainasemassa, varsinkin kun tehdään yhteistyötä muiden kanssa projekteissa. Kun kaikki ovat samalla sivulla, se edistää tuottavampaa ympäristöä, etkö ole samaa mieltä? Ehdottomasti. Se helpottaa yhteisten tavoitteidemme saavuttamista ilman tarpeettomia komplikaatioita. Pidetään tämä ajattelutapa, kun kuljemme eteenpäin, se varmasti johtaa meidät menestykseen. Oppitunti 25. Balin unelmat. Olen ajatellut mennä Balille, se on ollut bucketlistallani jo vuosia. Bali kuulostaa upealta. Rehevät maisemat ja elävä kulttuuri tekevät siitä unelmakohteen. Täsmälleen. Voin jo kuvitella itseni rentoutumassa näillä upeilla rannoilla ja tutkimassa saaren kauneutta. Elämykset siellä ovat todella ainutlaatuisia, temppeleistä herkulliseen ruokaan, on niin paljon nautittavaa. Olen kuullut, että auringonlaskut ovat henkeä salpaavia. En malta odottaa, että pääsen todistamaan tuota taikuutta henkilökohtaisesti. Se on kuin paratiisi. Lisäksi ystävälliset paikalliset tekevät kokemuksesta vieläkin erikoisemman. Olen innoissani, kun ajattelen sitä, oletko käynyt siellä tai onko sinulla matkasuosituksia? En ole käynyt, mutta olen lukenut, että Ubud on taiteensa ja luontonsa vuoksi pakollinen vierailukohde. Ubud kuulostaa täydelliseltä minulle, tykkään uppoutua paikalliseen kulttuuriin ja luontoon. Oppitunti 26. Ajatuksia päiväkirjaan. Olen pitänyt päiväkirjaa dokumentoidakseni yksityisiä ajatuksiani, siitä on tullut varsin terapeuttista. Se on upea käytäntö. Kirjoittaminen voi auttaa selventämään tunteitasi ja pohtimaan kokemuksiasi. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka kynän laittaminen paperille voi tuoda rauhan ja ymmärryksen tunteen. Lisäksi turvallinen paikka näiden ajatusten säilyttämiseen tekee siitä entistä erikoisemman ja henkilökohtaisemman. Se tekee. Minusta tuntuu, että voin olla täysin rehellinen itselleni päiväkirjassani pelkäämättä tuomiota. Se on niin tärkeää, se mahdollistaa todellisen itsensä löytämisen ja kasvun ajan myötä. Katson usein kirjoituksiani uudelleen ja ihmettelen, kuinka paljon olen oppinut itsestäni. Se on päiväkirjan pitämisen kauneus, se on kuin ajatuksesi ja tunteidesi aikakapseli. Suosittelen lämpimästi kaikille, jotka haluavat tutustua sisäiseen maailmaansa. Oppitunti 27. Taksivinkkejä. Hei,
Tiedätkö kuinka ottaa taksi täällä? Kyllä, se on melko yksinkertaista. Heilautat vain kättäsi kun näet jonkun lähestyvän. Se kuulostaa tarpeeksi helpolta. Onko jokin tietty paikka, jossa taksit yleensä odottavat? Kyllä, suosituilla alueilla on nimettyjä taksipysäkkejä, jotka sopivat kyytiin. Hyvä tietää. Varmistan, että etsin noita telineitä aina, kun minun täytyy mennä jonnekin. Ja on aina hyvä idea vahvistaa hinta ennen sisäänpääsyä yllätysten välttämiseksi. Se on fiksu vinkki. Arvostan neuvojasi, on aina parempi olla tietoinen. Täsmälleen. Pieni tieto auttaa tekemään kokemuksesta sujuvamman. Pidän sen ehdottomasti mielessäni kaupunkia tutkiessani. Oppitunti 28. Muutoksen tekeminen. Yhdessä voimme vaikuttaa yhteisöömme, etkö usko? Täysin. Yhteiset toimet voivat johtaa merkittäviin muutoksiin, joista kaikki hyötyvät. On innostavaa nähdä, kuinka pienet teot voivat muuttaa lumipalloa paljon suuremmaksi. Kyllä, ja pysymällä ajan tasalla ja osallistumalla voimme välttää joutumasta huijatuksi sellaisilta, jotka eivät ole etumme sydämellä. Täsmälleen. Tieto on valtaa, varsinkin kun on kyse muutoksen puoltamisesta. Ja kun yhdistämme äänemme, se vahvistaa viestiämme ja luo vahvemman vaikutuksen. Rakastan tätä ideaa. Yhteistyö on avain haasteiden voittamisessa. Yhdessä voimme rakentaa yhteisön, joka tukee ja kohottaa toisiamme. Jatkamme positiivisen muutoksen ajamista. Jokainen yritys on tärkeä. Oppitunti 29. Postimerkkien kerääminen. Olen alkanut käyttää suurennuslasia tarkastellakseni kokoelmani postimerkkejä. Se kuulostaa kiehtovalta. Yksityiskohtien tarkasteleminen läheltä on varmasti jännittävää. Se todella on. Jokaisella postimerkillä on oma tarinansa ja historiansa, mikä tekee kokoelmasta entistä erikoisemman. Voin kuvitella. Ja niiden säilyttäminen erityisessä albumissa saa sen tuntumaan aarrekammiolta. Täsmälleen. Minulla ei ole vielä liikaa kolikoita, mutta olen pikkuhiljaa rakentamassa kokoelmaani. Se on hieno harrastus. On sekä opettavaista että viihdyttävää oppia eri kulttuureista postimerkkien kautta. Olen täysin samaa mieltä. Se on kuin matkustaisi ympäri maailmaa poistumatta kotoa. Lisäksi kokoelmasi jakaminen muiden kanssa voi herättää mielenkiintoisia keskusteluja. Se on totta. Rakastan keskustella tarinoista jokaisen postimerkin takana muiden keräilijöiden kanssa. Oppitunti 30. Tekniikka ja eristäminen. Luuletko, että teknologia tekee meistä yksilöllisempiä? Se on mielenkiintoinen kysymys. Vaikka se yhdistää meidät maailmanlaajuisesti, se voi myös luoda etäisyyttä henkilökohtaisissa suhteissa. Täsmälleen. Joskus tuntuu, että olemme enemmän kiinnostuneita näytöistämme kuin ympärillämme olevista ihmisistä. Kyllä, ja se voi johtaa yksinäisyyden tunteeseen jopa ruuhkaisissa tiloissa. Se on paradoksi, eikö? Olemme jatkuvasti yhteydessä, mutta monet tuntevat olevansa irti. Todella. On tärkeää löytää tasapaino online-vuorovaikutuksen ja tosielämän yhteyksien välillä. Olen samaa mieltä. Varata aikaa kasvokkain tapahtuvaan keskusteluun voi muuttaa maailmaa.
Täysin. Aidot yhteydet parantavat elämäämme ja auttavat torjumaan eristyneisyyden tunteita. Muistakaamme arvostaa näitä hetkiä, kun navigoimme teknologiavetoisessa maailmassamme. Oppitunti 31. Vesiputouksen ihmeet. Tiesitkö, että joskus turistit luulevat, että putousten lähellä sataa, mutta se on todella vain sumua? Kyllä, tämä on yleinen väärinkäsitys. Sumu luo maagisen tunnelman, joka voidaan sekoittaa sateeseen. On kiehtovaa, kuinka luonto voi tehdä temppuja aisteillemme, eikö niin? Täysin. Vesiputouksen ääni lisää lumoavaa kokemusta. Rakastan kuinka sumu luo sateenkaaren aurinkoisina päivinä, se on henkeä salpaava näky. Se on. Näistä hetkistä syntyy uskomattomia valokuvia ja kestäviä muistoja. En malta odottaa, että pääsen vierailemaan ja kokemaan kaiken omakohtaisesti, se on kuin luonnon ihmemaa. Nautit joka hetkestä, luonnon lähellä oleminen on todella virkistävää. Tutustutaan kaikkiin näkökulmiin ja vangitaan kauneus eri näkökulmista. Oppitunti 32. Uusi harjoitusohjelma. Olen itse asiassa aloittanut uuden liikuntarutiinin, ja se on ollut hyvä yleisen hyvinvoinnin kannalta. Se on mahtavaa. Sinulle toimivan rutiinin löytäminen voi muuttaa elämääsi. Se on todella muuttanut sitä, mitä tunnen päivittäin. Minulla on enemmän energiaa ja motivaatiota. Se on ihana kuulla. Johdonmukaisuus on avainasemassa tulosten näkemisessä. Täysin. Olen asettanut itselleni pieniä tavoitteita, ja jokainen saavutus vie minut eteenpäin. Se on älykäs lähestymistapa, näiden voittojen juhliminen voi olla todella motivoivaa. Kyllä, kyse on positiivisen kehityksen ja itsensä kehittämisen kierteen luomisesta. Rakastan tuota ajattelutapaa. On innostavaa nähdä, kuinka omistautunut olet terveydellesi. Kiitos. Haluan kannustaa muitakin löytämään itselleen sopivan. Oppitunti 33. Vaelluseikkailut. Suunnittelemme ehdottomasti uutta vaellusmatkaa ensi kuussa, enkä voisi olla innostunut siitä enemmän. Se kuulostaa fantastiselta. Luonnossa olemisessa on jotain, mikä vain elvyttää henkeä, eikö niin? Täysin. Raitis ilma ja kauniit maisemat tekevät jokaisesta askeleesta sen arvoisen, varsinkin kun saavut huipulle. Olen samaa mieltä. Lisäksi se on loistava tapa irrottautua arjen hälinästä ja latautua. Täsmälleen. Onko sinulla jokin tietty polku mielessäsi tälle tulevalle vaellukselle? Kyllä, olen katsellut sitä uutta polkua, joka johtaa vesiputoukseen, se näyttää henkeä salpaavalta. Oi, olen kuullut siitä. Näkemäni kuvat saavat sen näyttämään piilotetulta helmeltä. Se todella tekee. Ja juoksevan veden ääni lisää koko kokemusta ja tekee siitä vielä taianomaisemman. Voin jo kuvitella upeat näkymät ja saavutuksen tunteen, jonka tunnemme vaelluksen päätyttyä. Oppitunti 34. Hotellipyynnöt. Anteeksi, luuletko, että voisimme saada lisää pyyhkeitä huoneeseemme? Kyllä, mielestäni se on kohtuullinen pyyntö, varsinkin pitkän tutkimuspäivän jälkeen. Täsmälleen. Ylimääräiset pyyhkeet tekisivät siitä paljon mukavampaa meille.
Lisäksi suihkun jälkeen on aina mukavaa olla käsillä tuoreita pyyhkeitä, eikö niin? Ehdottomasti. Arvostan sitä mukavuutta, että kaikki tarvitsemamme on helposti saatavilla. Ja se on niin yksinkertainen pyyntö, joka voi todella parantaa oleskeluamme täällä. Olen samaa mieltä, pienet asiat tekevät suuren eron yleisessä kokemuksessamme. Toivon, että he pystyvät majoittamaan meidät nopeasti. Se tekee täällä olemisestamme vieläkin nautinnollisempaa. Olen varma, että he tekevät. Hyvä palvelu tekee hotellista erottuvan. Oppitunti 35. Totuuden etsiminen. Ihmiset, jotka eivät koskaan tunteneet toista järjestelmää, ottavat usein totuudenhalun erittäin vakavasti, eikö niin? Kyllä, on kiehtovaa, kuinka tuo halu voi muokata heidän näkökulmiaan ja poliittisia ideoitaan. Täsmälleen. Kun joku on tuntenut vain yhden elämäntavan, hänen ymmärryspyrkimyksensä voi olla voimakasta. Täysin. Tuntuu kuin synnynnäinen uteliaisuus ohjaisi heitä tutkimaan erilaisia mahdollisuuksia. Tämä pyrkimys voi johtaa merkittäviin muutoksiin sekä henkilökohtaisesti että yhteiskunnallisesti, kun he pyrkivät laajentamaan maailmankuvaansa. Kyllä, ja usein se inspiroi myös muita heidän ympärillään kyseenalaistamaan omia uskomuksiaan ja järjestelmiään. Se on aaltoiluvaikutus. Yhden henkilön matka voi käynnistää muutosliikkeen heidän yhteisössään. Ehdottomasti. On tärkeää, että jokaisella on vapaus tutkia erilaisia ajatuksia ja filosofioita. Kannustetaan avoimiin vuoropuheluihin. Ne ovat välttämättömiä ymmärryksen ja kasvun edistämiselle. Oppitunti 36. Yhteydenpito. Olen ymmärtänyt, että säännöllinen viestintä osoittaa, että välität edelleen, varsinkin missä tahansa suhteessa. Kyllä, se on niin tärkeää. Johdonmukaiset sisäänkirjautumiset voivat vaikuttaa siihen, kuinka yhteytemme tunnemme. Olen samaa mieltä. Yksinkertainenkin viesti voi piristää jonkun päivää ja vahvistaa välistä sidettä. Täsmälleen. Sen ei tarvitse olla pitkä, pelkkä nopea huomautus voi osoittaa, että ajattelet niitä. Ja on rauhoittavaa tietää, että olemme edelleen toistemme elämässä, vaikka olisimme kiireisiä. Täysin. Kyse on ponnisteluista, vaikka elämä olisikin hektistä. Lisäksi se auttaa lievittämään stressiä tai huolia, joita saattaa syntyä kommunikoinnin puutteesta. Varmasti. Se on muistutus siitä, että arvostamme toisiamme ja haluamme säilyttää tämän yhteyden. Jatkamme viestintämme priorisointia. Se on yksinkertainen, mutta tehokas tapa osoittaa välittävämme. Oppitunti 37. Soutuesitys. Airojen taitava käsittely on yksi asia, mutta sen yhdistäminen showman taitoon on todella taidemuoto. Täysin. Vaatii ainutlaatuista kykyä houkutella katsojia ja säilyttää samalla soutukyky. Ihailen niitä, jotka pystyvät valloittamaan yleisön suorittaessaan näin tarkkoja liikkeitä. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka suorituskyky ja taito voivat yhdistyä niin tehokkaalla tavalla. Se on kuin tanssi veden päällä, jokainen veto ja liike on olennainen osa kokonaisesitystä. Varmasti. Ne, jotka hallitsevat tämän sekoituksen, voivat luoda unohtumattoman kokemuksen kaikille katsojille. Voin vain kuvitella, millaista jännitystä ei vain kilpailemassa, vaan myös yleisölle näyttelemässä. Se tekee siitä niin erityisen. Kyse ei ole vain voittamisesta, vaan myös pysyvien muistojen luomisesta.
Arvostakaamme tällaisiin urheilulajeihin liittyvää taiteellisuutta, se todella kohottaa koko kokemusta. Oppitunti 38. Ystävällisyys itseäsi kohtaan. Kun kohtaat pettymyksen, on tärkeää muistaa olla armollinen itsellesi. Täysin. On helppoa olla ankara itsellemme, mutta itsemyötätunto on erittäin tärkeää vaikeina aikoina. Kyllä, pienestä aloittamisesta voi olla suuri ero, sen avulla voimme vähitellen rakentaa takaisin itseluottamuksemme. Olen samaa mieltä. Pienillä askelilla ottaminen auttaa luomaan onnistumisen tunteen ilman ylikuormitusta. Ja on tärkeää juhlia näitä pieniä voittoja matkan varrella, eikö niin? Ehdottomasti. Edistyksen tunnustaminen, olipa se kuinka vähäistä tahansa, voi kohottaa mieltämme. Älkäämme unohtako, että takaiskut ovat osa matkaa. Ne voivat johtaa kasvuun ja oppimiseen. Varmasti. Näiden hetkien omaksuminen ystävällisyydellä voi auttaa meitä toipumaan vielä vahvemmin. Yhdessä voimme tukea toisiamme olemaan lempeitä itsellemme haastavina aikoina. Oppitunti 39. Intialainen keittiö. Oletko koskaan kokeillut intialaista ruokaa? Olen todella kiinnostunut kokeilemaan sitä. Mausteet ja karrit näyttävät uskomattomilta. Kyllä, intialainen ruoka on ihana kokemus. Maut ovat niin runsaita ja monipuolisia. Olen kuullut, että käytettyjen mausteiden monipuolisuus voi luoda sellaista syvyyttä jokaiseen ruokalajiin. Täysin. Jokaisella alueella on omat erikoisuutensa, mikä tekee siitä kulinaarisen seikkailun. Olen erityisen utelias erilaisista karrityypeistä, heillä näyttää olevan ainutlaatuinen maku. Kyllä, ja naanleipä on täydellinen lisä, se sopii mainiosti hörkulisten kastikkeiden kaappaamiseen. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan menuihin ja löytämään suosikkini. Löydät varmasti upeita ruokia, jokaiselle löytyy jotakin. Suunnitellaan pian illallinen intialaisessa ravintolassa, se on hauska kokemus jakaa. Oppitunti 40. Itsetietoisuus. Tunnetko itsesi koskaan sosiaalisissa tilanteissa? Se voi olla aluksi melko haastavaa. Kyllä, ymmärrän täysin tuon tunteen. Se on asia, jonka monet ihmiset kokevat aluksi. Täsmälleen. Mutta on tärkeää muistaa, että jokainen ympärillämme on usein keskittynyt omiin kokemuksiinsa. Täysin. Useimmat ihmiset ovat liian kiinni omiin ajatuksiinsa kiinnittääkseen paljon huomiota muihin. Se on lohdullinen ajatus, se auttaa lievittämään itsellemme kohdistuvaa painetta. Ehdottomasti. Kun ymmärrämme tämän, on helpompi sitoutua ja olla oma itsemme. Otetaan nämä hetket haltuun ja tuetaan toisiamme epävarmuuden voittamisessa. Varmasti. Yhdessä voimme luoda mukavamman ympäristön kaikille. Ja ajan myötä meistä tulee entistä varmempia ilmaisemaan itseämme. Oppitunti 41. Lincolnin vastustus. 1850-luvulla Lincoln vastusti voimakkaasti orjuuden laajentamista uusille alueille. Kyllä, hänen asenteensa merkitsi merkittävää käännekohtaa Amerikan historiassa, mikä heijastaa hänen syvää moraalista vakaumustaan. Täsmälleen. Se oli rohkea teko, joka lopulta muokkasi hänen poliittista uraansa ja kansakunnan tulevaisuutta.
Ihailen, kuinka hän pysyy lujasti uskossaan, vaikka se oli poliittisesti riskialtista. Täysin. Hänen johtajuutensa niin myrskyisinä aikoina kertoo paljon hänen luonteestaan. Ja se loi pohjan tuleville suurille lainsäädännöllisille muutoksille, mukaan lukien vapautusjulistus. Kyllä, mikä oli valtava askel kohti orjuuden lopettamista ja tasa-arvon edistämistä. Lincolnin perintö inspiroi edelleen keskustelua oikeudesta ja ihmisoikeuksista tänään. On tärkeää muistaa historian opetukset, kun työskentelemme kohti oikeudenmukaisempaa tulevaisuutta. Oppitunti 42. Aamurutiinit. Hyvää huomenta. Miten yleensä aloitat päiväsi? Hei! Haluan aloittaa aamuni virkistävällä kävelyllä ulkona, jotta mieleni tyhjenee. Se kuulostaa upealta. Raitis ilma voi todella antaa positiivisen sävyn päivälle. Täysin. Huomaan, että se auttaa minua tuntemaan oloni energiseksi ja valmiiksi ottamaan vastaan kaiken, mitä eteen tulee. Rakastan tätä lähestymistapaa. Se on loistava tapa olla yhteydessä luontoon ennen päivittäisiin tehtäviin sukeltamista. Kyllä, ja nautin myös terveellisen aamiaisen jälkeenpäin, jotta voin ruokkia kehoani tulevaa päivää varten. Se on avain. Ravitseva aamiainen voi todella parantaa tuottavuuttamme ja mielialaamme. Varmasti. Tehdään tavaksi jakaa aamurutiinimme. Se voi inspiroida meitä molempia. Haluaisin sen. Päivän aloittaminen positiivisesti voi vaikuttaa niin paljon kaikkeen muuhun. Oppitunti 43. Markkinoiden vaihtelut. Oletko huomannut, kuinka arvaamattomiksi markkinatrendit ovat tulleet viime aikoina? Se on kuin vuoristorata, joka ei lopu koskaan. Täysin. Yhtenä hetkenä luulet asioiden vakiintuvan, ja seuraavaksi kaikki muuttuu dramaattisesti. On haastavaa pysyä mukana kaikissa muutoksissa. Eikö? Muistan, kun saimme luottaa tiettyihin indikaattoreihin, mutta nyt tuntuu, että nuo indikaattorit ovat vain arvauksia. Mikä on mielestäsi aiheuttanut tämän epävakauden? Uskon, että globaalien tapahtumien ja talouspolitiikan yhdistelmällä on valtava rooli. Joka kerta kun tulee uutishälytys, se näyttää lähettävän shokkiaaltoja markkinoiden läpi. On melkein kuin markkinat reagoisivat enemmän tunteisiin kuin todellisiin tietoihin. Ihmiset näyttävät käyvän kauppaa pelolla ja jännityksellä kuin kiinteillä perustekijöillä. Täsmälleen. Ja se vaikeuttaa sijoittajien tietoon perustuvien päätösten tekemistä. Sinun on todella pysyttävä uutisissa ymmärtääksesi, mitä tapahtuu. Kun puhutaan ajan tasalla pysymisestä, onko olemassa tiettyjä aloja, jotka ovat kestävämpiä näinä myrskyisinä aikoina? Sanoisin, että teknologia ja terveydenhuolto osoittavat usein enemmän vakautta, mutta niissäkin on epävarmuutta. Se on kiehtovaa ja pelottavaa samaan aikaan. Olen samaa mieltä. Se on herkkä tasapaino riskin ja tuoton välillä, ja joskus se tuntuu arpapeliltä. Miten navigoit näillä vesillä? Oppitunti 44. Turvallisuuteen takertuminen. Oletko koskaan nähnyt jonkun tarttuvan mukavuuteen, kuten lapsen peittoon? On aika kiehtovaa, kuinka jotkut ihmiset löytävät lohtua sellaisista asioista. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka nämä esineet voivat tarjota turvallisuuden tunteen. Joillekin se on kuin pelastuskousi epävarmoina aikoina. Täsmälleen. Luin äskettäin hahmosta, joka pitää edelleen tiukasti kiinni vauvanpeitteestään, vaikka on aikuinen.
Se sai minut ajattelemaan omaa epävarmuuttamme. Se on voimakas kuva. Se osoittaa, kuinka syvälle mukavuuden tarpeemme voi olla, jopa vanhetessamme. Mitä luulet tarvitsevan? Luulen, että se johtuu haasteista, joita kohtaamme elämässä. Joskus maailma tuntuu ylivoimaiselta, ja nuo tutut esineet voivat tarjota turvallisuuden tunteen. Ehdottomasti, ja joskus se ei ole vain fyysisiä esineitä. Ihmiset voivat myös tarttua muistoihin tai rutiineihin keinona selveytyä muutoksesta. Se on totta. Olen huomannut, kuinka jotkut ihmiset ovat kiinnostuneita kiinnostuksen kohteistaan, kuten yksi hahmo, joka on pakkomielle Beethovenin musiikkiin. Musiikki voi olla uskomattoman lohdullista ja maadoittavaa. On hämmästyttävää, kuinka se voi kuljettaa meidät eri aikaan tai paikkaan tarjoten hetkellisen pakopaikan. Todellakin. Se on kuin turvapaikka elämän kaauksesta. Onko sinulla jokin tietty kappale tai kappale, joka tuo sinulle lohtua? Oppitunti 45. Reittiohjeet ja etäisyys. Anteeksi, voisitko auttaa minua ohjeiden kanssa? Yritän löytää tieni lähimmälle huoltoasemalle. Tietenkin. Se on vain lyhyen kävelymatkan päässä täältä, joten sinun ei tarvitse huolehtia siitä, että se kestää liian kauan. Se on hienoa kuulla. Joskus navigointi uudella alueella voi olla hieman pelottavaa. Miten pääsen sinne? Suuntaa vain tätä katua pitkin, käänny vasemmalle toisesta risteyksestä, niin näet oikealla puolellasi huoltoaseman. Se kuulostaa tarpeeksi yksinkertaiselta. Arvostan apuasi. On aina mukavaa tavata ystävällisiä paikallisia. Täysin. Se on yksi matkustamisen, uusien ihmisten tapaamisen ja alueeseen tutustumisen iloista. Onko sinulla suunnitelmia huoltoaseman jälkeen? Ajattelin tutustua paikallisiin kauppoihin. Olen kuullut, että täältä löytyy ainutlaatuisia löytöjä. Oi, tulet rakastamaan sitä. Siellä on paljon viehättäviä putiikkeja ja kahviloita. Se on loistava tapa uppoutua paikalliseen kulttuuriin. En malta odottaa. Kiitos vielä ohjeista. On ihanaa tuntea olevansa tervetullut uuteen paikkaan. Oppitunti 46. Hiili- ja rautatieteollisuus. Oletko huomannut, kuinka monta työpaikkaa hiili- ja rautatieteollisuudessa on menetetty viime aikoina? On hämmästyttävää ajatella, että 100 000 asemaa katoaa näin lyhyessä ajassa. Ehdottomasti se on suuri huolenaihe monille perheille, jotka luottavat näiden työpaikkojen toimeentuloon. Vaikutus paikalliseen talouteen on valtava. Aivan, ja se ei koske vain työntekijöitä, se vaikuttaa kokonaisiin yhteisöihin. Monet kaupungit ovat olleet riippuvaisia hiilikaivos- tai rautatiepalveluista sukupolvien ajan. On sydäntä särkevää nähdä näiden yhteisöjen kamppailevan. Ihmiset yrittävät sopeutua, mutta siirtyminen ei ole helppoa kaikille. Olen samaa mieltä. Jotkut työntekijät kouluttautuvat uudelleen uusiin tehtäviin, mutta heidän taitojensa ja kehittyvien teollisuuden alojen tarpeiden välillä on usein kuilu. Aivan, ja vaikka he löytävät uusia työpaikkoja, palkka ei useinkaan ole verrattavissa siihen, mitä he ansaitsivat aiemmin. Se voi tuntua askeleelta taaksepäin. Ja älkäämme unohtako psykologista veroa, jonka tämä aiheuttaa yksilöille. Työpaikan menettäminen voi johtaa ahdistukseen ja tarkoituksen menettämiseen. Kyllä, mielenterveys on olennainen osa tätä asiaa. Näiden yhteisöjen tukijärjestelmiä on vahvistettava, jotta ihmiset selveytyvät. Se on monimutkainen ongelma, joka vaatii monitahoista ratkaisua, mukaan lukien valtion puuttuminen ja yhteisön tuki.
Oppitunti 47. Demokratia ja tuho. Eikö ole ironista, kuinka demokratiat voivat käyttää biljoonia aseisiin, mutta silti kamppailevat investoidakseen yhteiskunnallisiin tarpeisiin? Se todella on. Voisi luulla, että kansan palvelemisen periaatteelle rakennettu järjestelmä keskittyisi enemmän humanitaarisiin toimiin. Täsmälleen. Kuvittele kaikella tällä rahoituksella myönteisiä vaikutuksia koulutukseen, terveydenhuoltoon ja infrastruktuuriin. Se saa sinut miettimään vallanpitäjien prioriteetteja. Edustavatko he todella ihmisten etuja? Se on huolestuttava ajatus. Monet väittävät, että jos meillä on varaa rahoittaa tuhoa, meidän pitäisi pystyä rahoittamaan myös rauhaa ja vaurautta. Kyllä, ja rauhan edistäminen johtaa usein parempaan pitkän aikavälin vakauteen ja talouskasvuun, mikä hyödyttää kaikkia. Se on ongelman ydin. Ihmisiin sijoittaminen tulee nähdä vahvuutena, ei heikkoutena. Ehdottomasti, ja tulevien sukupolvien on ratkaisevan tärkeää oppia näistä malleista oikeudenmukaisemman maailman rakentamiseksi. Hyvin sanottu. Meidän on pidettävä johtajamme vastuullisina ja vaadittava, että he asettavat kansalaistensa hyvinvoinnin etusijalle sotilasmenojen sijaan. Oppitunti 48. Lainsäädäntö ja hallinto. On kiehtovaa ajatella, kuka todella säätää meitä hallitsevat lait. Uskotko, että prosessi todella edustaa ihmisiä? Se on monimutkainen kysymys. Kun valitsemme edustajia, monet tuntevat olevansa irti itse lainsäädäntöprosessista. Olen samaa mieltä. Usein näyttää siltä, että päätökset tehdään suljettujen ovien takana, mikä jättää yleisön hämärään. Täsmälleen. Avoimuus on avainasemassa demokratiassa. Kansalaisille olisi tiedotettava lainsäädäntöprosessista ja heidän tulee osallistua siihen. Ja tämä sitoutuminen on ratkaisevan tärkeää lainsäätäjien saattamiseksi vastuuseen ja varmistaa, että he edustavat äänestäjiensä etuja. Kyllä, mutta monet ihmiset kokevat olevansa politiikan vallassa, eivätkä tiedä miten osallistua. On totta, että siksi kansalaistoiminnan koulutus on niin tärkeää. Ihmisten on ymmärrettävä oikeutensa ja velvollisuutensa. Ehdottomasti. Jos useammasta kansalaisesta tulisi aktiivisia osallistujia, voimme nähdä todellisen muutoksen lakien luomisessa ja täytäntöönpanossa. Ja tämä voisi johtaa oikeudenmukaisempaan yhteiskuntaan, jossa jokainen kokee äänensä tärkeäksi itseään vaikuttavien lakien muotoilussa. Oppitunti 49. Nova Scotia ja uudisasukkaat. Oletko koskaan ajatellut Nova Scotian historiaa ja sitä, kuinka siitä tuli englanninkielisten uudisasukkaiden keskus? Kyllä, se on varsin mielenkiintoista, varsinkin kun otetaan huomioon uhat, joita he kohtasivat eri ryhmien tuolta aikakaudelta. Täsmälleen. Halifaxin perustaminen pääkaupungiksi oli strateginen askel siirtokuntien houkuttelemiseksi ja puolustuksen vahvistamiseksi. On huomattavaa, kuinka nämä päätökset muokkasivat alueen väestörakennetta. Ja nuo varhaiset uudisasukkaat toivat kulttuurinsa ja perinteensä, jotka vaikuttavat edelleen Nova Scotiaan tänään. Se on sekoitus historiaa, joka heijastaa joustavuutta ja sopeutumista haasteiden edessä. Aivan, ja on tärkeää tunnustaa siellä jo olleet alkuperäiskansat ja heidän kokemuksensa. Täysin. Tämän historian ymmärtäminen antaa meille kattavamman kuvan alueen kehityksestä. Se muistuttaa meitä myös meneillään olevista keskusteluista asutuksesta, identiteetistä ja kuulumisesta nykyaikana. Oppitunti 50.
Jamaikan all-inclusive lomakeskukset. Jos suunnittelet matkaa Jamaikalle, oletko harkinnut tutustumista all-inclusive lomakohteisiin, kuten Sandalsiin tai Royaltoniin? Kyllä, nämä lomakeskukset tarjoavat niin kätevän tavan nauttia kaikesta murehtimatta lisäkustannuksista. Täsmälleen. Ne tarjoavat aterioita, juomia ja viihdettä, mikä helpottaa rentoutumista. Lisäksi se on loistava matkailijoille, jotka haluavat kokea ylellisyyttä rikkomatta pankkia. Ja kauniit rannat ovat valtava vetovoima, mikä voi tehdä täydellisestä pakopaikasta. Täysin. Kuvittele löhöileväsi meren rannalla, siemaillen koktailia ja nauttivasi upeista näkymistä. Kuulostaa unelmalta. Näissä lomakohteissa tarjotut aktiviteetit voivat myös parantaa kokemusta. Kyllä, vesiurheilusta elävään viihteeseen löytyy jokaiselle jotakin. Ja se on mahdollisuus uppoutua Jamaikan kulttuuriin samalla, kun nautit moderneista mukavuuksista.